kuuma. Like this. Oh, yeah.
niin. Noihin torneihin. Sahan kärkipyörän. No, veto laitteen. Niin jo. Se on yksi tekijä. Se vaikka yöllä kiinni. Thank you.
Oletko kotona nyt vai? Silloin on kyllä aika uusi. Kato, seuraa. Toiko hieno? On. Upea. Miten voi nyt tehdä? Tulee niinku mieleen, että... Tulee aivan mahtavaa. Se on kuollut muutama vuosi sitten, se oli erittäin vanha. Eikö se ollut hirveän kurheilija ja se poika on. Lämpimästi tervetuloa Cafe Kailaaseen ja hyvää juhannusta. Ja oikein paljon kiitoksia tästä runsaasta osanotosta tähän Heinolan ensimmäiseen kansainväliseen hiekkaveistoskisaan. Ja kuten olette ja olemme huomanneet, niin taso on kova ja korkea, koska meillähän on täällä ollut kilpailemassa, töitä tekemässä hallitseva maailmanmestari Sergei. Ja sitten... Ja sitten meille tuttu jääveistoskisan voittaja ja viime viikolla Korkeasaaressa hiekkaveistoskisan voittaja. No lempinimeltään, se on niin vaikea se koko nimi. Kohta minä sen kokeilen sanoa, mutta että George. Tervetuloa. Toiseksi tuli 239 äänellä George Dorjuren with the second place and the second place. Ja näköjään sitten tässä kävi sillä tavalla, että Sergei näillä 325 äänellä vei tämän ensimmäisen sijan, eli Sergei Chelyabinovski. Näin, mutta lämpimästi vielä kiitoksia yleisölle. Ja oikein hyvää juhannusta ja oikein hyvää kesää. Voikaa hyvin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.